Morjesta. Täällä on jalanjälki kävelyvalmennus. Ollaan Juuso kanssa kävelylenkillä. Ajateltiin, että tehdään tämmöstä viikko podcast-tyylistä juttelua ja niin tota ihan vaan mikrofonin vuoksi kävellä, että kuuluu pikkasen paremmin. Joo. Mitäs Juuso, mitä menee? No ihan, mitäs tässä? Nyt on ollut kyllä ihan loistavat tämmöset ulkoilusäät. Joo. Mukavat pakkasilmat ja aurinko on paistanut tosi paljon, mä tykkään tosi paljon. Niin... Joo, on just kiva ulkoilu. Just puhuttiin kyllä, että niin tota, jos olisi tämmönen talvi, niin melkein voisi ympäri vuoden olla. Niin. Siisti pääsee hiihtele. Joo. Joo, Juuso kanssa kelattiin, että tehdään vähän tämmöstä podcast-tyylistä juttelua niin kuin juoksuu ympäriltä ja ehkä semmosia kysymyksiä vähän, mitä esimerkiksi meidän asiakkaat, valmennettavat kysyy paljon ja tulee yhteydenottoja, niin tota, ajateltiin, mennäänkö tänne polulle Juuso? Mennään tästä vaan. Mennään siitä. Ajateltiin Juuson kanssa, että niin tota, vähän keskustellaan niistä ja niin tota, jos tulee semmosia toiveita, mistä porukka haluaisi, että puhutaan, niin ehdottomasti kuvataan ja jutellaan. Mistä tänään puhutaan? Joo, tänään mä ajattelin, että voitaisiin puhua vähän niin kuin energiatankkauksesta niin kuin kisa ennen, kisan aikana ja sitten kisan jälkeen enemmän. Et jos miettii jotain ultrajuoksukisaa, niin siinä on tosi tärkeä just se energiatankkaus, varsinkin siinä kisa-aikana, että vatsa toimii, pystyy säännöllisesti saamaan sitä energiaa sisään, niin silloin se kroppa toimiikin vielä paremmin ja pystyy kisan lopussakin josta vielä niin kuin reippaasti, että se on iso osa ultrajuoksua kyllä. Kyllä. Joo, ja tosiaan tosi paljon tulee meille kysymyksiä silleen, että ensinnäkin, että mitä ennen kisaa syödään, kisaa aikana ja mitä kisan jälkeen syödään. Niin ajateltiin vähän siitä puhua Juuson kanssa ja tosiaan meillä molemmilla nyt useita niin kuin pitkiä kisoja alla ja niin tota, Juusollakin tämän kauden tavoitteena on ne pisimmät Suomen ultra. Niin jos miettää vaikka, karhunkierroksen perusmatka 160, niin mitä Juuso, mitä oot mieltä niin kuin tankkauksesta ennen kisaa? Mun mielestä niin kuin semmonen ihan tankkaus, niin on vähän sillä lailla turhaa, että mitä itse niin kuin suosittelen ja mitä itsekin toteutan, niin syö niin kuin ihan niitä samoja ruokia, mitä on tottunutkin syömään. Eli, eli niin kuin, jos miettii, että on valmistautunut johonkin tärkeäseen kisaan silleen joku monta kuukautta ja sitten ennen kisaa, pari päivää ennen kisaa tai päivä ennen kisaa alkaa sitten syömään jotain outoja erikoisruokia, mihin ei ole tottunut ja sitten sen takia menee kisa pieleen, niin on se niin kuin aika niin, typerää. Kyllä, että kyllä. Itsekin on tehnyt sen virheen, että yksi vuosi pallaksella 130 kilsan kisaa edeltävänä päivänä söin raakoja sieniä, punikkitatteja ja ei mennyt kyllä ihan kisa sen jälkeen kovin hyvin, että sitten tuli oksenneltua ja ripuloitua kisa-aikana. Aika legendaa. Siitä tuli. Että... Joo, mutta tosi usein siis niinku mietitään sitä, kun puhutaan energiatankkauksesta, jotenkin sitä tahdetaan hiilareet tosi paljon ja pastapartit ennen kisoja, niin tavallaan se niinku kehon energiavarastot, niin sähän niinku ylläpidät ja täytät ne energiavarastot sillä, että kun sä harjoittelet sen kisan valmistavan kauden, niin tavallaan se niinku kisa edeltävä viikko ja se kisa viikko, niin tavallaan ne energiavarastot täytetään sillä, että niinku lähdetään keventää treeniin. Eli sille, ettei kuluta sitä energiaa samalla tavalla kuin treenikaudella, vaan nimenomaan syödään normaalisti, ehkä hiilaripainotteisesti vähän, mutta niin sitten kevennetään harjoittelua ja sen myötä niin otetaan se energia niin käyttöön kisaan. Joo. Ja just niin kuin miettii jotain niin kuin kisaa edeltävää sitä ruokailua, niin sitä kannattaa just harjoitella sillä tai kokeilla just mikä toimii itselle just ennen jotain tärkeitä treenejä, tärkeitä pitkiksiä, niin valmistautuu niihin vähän samalla tavalla kuin sitten kisakin aikoo valmistautua. Niin sitten se ei ole niin kuin mitään uutta siinä tavallaan, että sitten tietää mikä toimii. Kyllä. Ja tietää mitä tekee, niin sitten homma toimii. Kyllä. Nestetankkaukset ehkä ennen kisaa, niin no mitä Juuso, mitä oot mieltä tavallaan se, että kannattaako niin kuin ylemmäärin syödä, juoda vettä tai... Ei tietystikään, että sitten niin kuin jos juo ihan pelkkää vettä, niin sehän niin kuin tietysti huuttoo vähän niitä suoloja pois kanssa kropasta. Että sitten tietysti jos kun tankkaa hiilari enemmän, niin sehän varastoi vähän nestettä myöskin, että silloin tietysti pitää vähän kiinnittää huomioon siihen, että juo enemmän vettä. Mutta... Kyllä. Itse mä oon huomannut itselleni ainakin pitkissä kisoissa ja sanotaan, että jos jostain niin kuin yli vaikka tuommoista 4 tunnin kisasuoritusta puhumattakaan niin jostain tämmöistä karhunkierroksista, jos niin 25-30 tuntia, mitä monella siellä perusmatkalla menee, niin itsellä mä oon huomannut sen, että mä oon aika kramppiherkkä tavallaan, että niin kuin lihakset kyllä kramppailee sitten helposti niin kuin loppukisasta, niin mä oon huomannut se, että niin kuin pieni semmoinen maltillinen jotenkin suolan nauttiminen vähän ennen kisaa ja kisa-aikana myös, niin ainakin itsellä toimii. Joo. Mulla on kanssa vähän sama, varsinkin niin kuin se
energioiden imeytyminen siinä kisa aikana, niin kyllä se suola on mulla auttanut siihen, että sitten mulla on kanssa ollut vähän joskus aikoinaan silloin, kun oli imeytymisongelmia kisa aikana, niin sitten just nimenomaan sillä, että on ottanut sitä suolaa vähän reilumminkin, niin on kyllä auttanut siihen. Että... Mutta oletko niinku suolaa ennen kisaa? Joo, ennen kisaa ennen jonkun kisaa. Verran, mutta enemmänkin just silloin kisaan aikana. Että kyllä, kyllä. Siitä on ollut jeesi kyllä. No siinäkin voisi sitten ottaa suolaa niinku ihan tajuttoman paljon, niin huomaa, että kisapäivänä sormet vähän turvanneet. Joo. Että semmoinen bloated feel, että ehkä nyt silleen ei kannata kuitenkaan sitä niinku vetää yli, mutta joo. Mitäs lähetäänkö vähän kävelet? No lähetään kävelet. Vähän on niin tuossa on vähän parempaa polkua. Joo. Mitäs Juuso sit jos miettii sitä niinku vaikka nyt se karhukierroksen perusmatka. Joo. Niin tavallaan kisa-aamu. Kisa starttaa. Onko se monelta se? Taitaa olla kahdelta päivällä. Mitäs kisa-aamu menee? No siinä mä heräilen. Yleensä kisa-aamuna se herää vähän luonnostaan tosi aikaisin kyllä. Et mulla on yleensä siinä 5-6 aikaa aamulla. Nousee jo tosi pirteinä kisa-aamuna ja no sitten siinä rauhassa syö. Tai mä käyn yleensä pikkusen kävelemässä ulkona, että saa vähän heräteltyä kroppaa. Ja sit sen jälkeen no, mä syön aika semmosen, mä pyrin siihen, että mä syön niin 3-4 tuntia ennen kisaa. Semmosen aika reippaan aamiaisen. Ihan normiruokaa vai? No, mulla on yleensä kisa-aamuisin niin aika semmoista helposti sulavaa, että siinä voi olla vähän puuroa. Ja sitten reilusti hedelmiä. Joo. Se on aika perus. Joo. Perus. Ja sitten ehkä joku tunti, puoli tuntia ennen kisaa vielä joku pieni snäkki. Joo. Ja se voi olla sitten joku niinku banaani tai sitten jotain niinku ihan vähän urheilujuomaa ja jotain energiaa. Vaikka jotain juicea tai jotain semmoista niinku tosi helposti sulavaa. Joo. Joo, itse olen huomannut tuon, että itse mä en ole hirveen aamuihminen, niin olen itse huomannut sen, että niin kuin aamustartit on kyllä siitä haastavia, että mulla vaatii se, että se keho lähtee käyntiin. Niin kyllähän sen lämmittely saa, mutta semmonen niin hyvä kulku siihen juoksuun, joo, niin kyllä mulla vaatii niin kuin monta tuntia olla jaloilla. Joo. Tavallaan se, että jos miettii vaikka 7 kisastarttia, niin mä heräilen joskus 3-4 aikaa, että pääsee niinku... Joo, mulla on kyllä ihan sama juttu, että jotenkin aina tuntuu, että silloin kun iltapäivisen startti, niin kulkee paljon paremmin. Niin, kyllä. Joo, ja sitä porukka miettii paljon. Tässä on aika liukas pätkä, mutta eiköhän me päästä. Niin, porukka miettii aika paljon sitä, että miten se niin kuin kisaa edeltävä yö ja niin kuin ne unet vaikuttaa kisaan. Niin sanotaan aina silleen, että kaikista tärkein nukkumisen kannalta, jos miettii sitä kisasuoritusta, ei ole se kisa edeltävä yö, vaan se sitä edellinen yö. Niinpä. Että sä oot nukuttu tavallaan sillä kisaviikolla. Ja varsinkin niin just se kokonaisviikko itse asiassa. Et ei välttämättä ne pari edellistäkään yötä. Et mullakin niinku MM-kisat 2019 taisi olla. Ne. Vai 18, niin en mä nukkunut sillä koko viikolla kuin parin tunnin yöunia. Jotenkin jännitti niin paljon, ne oli jotkut niinku ensimmäiset MM-kisat ja niin. Oli niinku ihan täpinöissään ja silleen niin. Mutta siis kisa meni hyvin kuitenkin. Että joo, ei niinku, sekin vaikuttaa tosi paljon, että miten se tavallaan, miten sä itse reagoit siihen ja mikä on sun oma fiilis siitä. Että joo. Jos sä alat miettimään sitä liikaa, että nyt mä en oo hirveästi nukkunut ja nyt sitten vaikuttaa tosi paljon siihen suoritukseen, niin totta kai se sitten vaikuttaa kyllä, myöskin. Kyllä. Ja eihän se varmaan, varsinkin se kisa edeltävä yö, niin tavallaan se, että mikä se oikeasti se vaikutus siihen fysiikkaan on, niin kuin siihen kisasuoritukseen, niin kyllä se aika pieni sitten kuitenkin niin. On. Mut joo, elikkä sä heräilet tai heräillään hyvissä ajoin ennen kisaa ja niin syödään. Mulla on vähän sama oikeastaan. Syön aamulla. Sanotaan, että jos on vaikka aamukisa, niin mä herään tosi aikaisin 3-4 tuntia ennen sitä skabaa. Ja sitten syön se puuroja, niin just hedelmiä. Niin, itsellä mä otan ehkä niin kuin nopeet hiilarit kanssiin. Niin kuin aamiaisen jälkeen, että voi ehkä ottaa karkkia tai jotain tämmöistä. Ihan perus. Mut mitäs sitten, kun mennään starttiviivalle, niin mitä sulla, miten niin kuin repusta löytyy? Jos puhutaan 20 tunnin kisasta, niin... Joo, no kyllä siis... Mulle toimii aika hyvin just niinku energiageelit, niitä mä yleensä vedän tosi paljon. Ja sit semmoset juicet, niinku pureskeltat tommoset energiakarkit. Ja urheilujuo, mulla on yleensä, jos mulla on joku pitkä kisa, niin mulla on yleensä 2,5 litran pulloa. Toisessa on vettä ja toisessa on urheilujuomaa. Yleensä aina. Ja niitä mä sitten siinä juon suunnilleen vartin välein aina otan jompaa kumpaa, yleensä vuorotelle.
Onko sulla kellossa tyyli joku hälytys, että pitää juoda tai syödä? Ei mulla ole kyllä. Et sitten yleensä se menee silleen, että 3-4 tuntia kisa alusta pystyy niinku vetää silleen tosi säännöllisesti tarkkailemaan sitä kelloa. Sitten se alkaa mennä siihen fiiliksen mukaan. Ja mutta aika hyvin se rytmi kuitenkin pysyy siinä. Että kyllä. Mutta ehkä niinku tärkeätähän siinä kisassa on se, että tavallaan alusta loppuu optimihan se, että sä saat sitä energiaa kuitenkin niin, koko ajan. Että kyllähän se jotkut energiakielit, niin kyllähän ne rupee tökkiin varmasti, mutta tavallaan sehän on vähän väkisin syömistä sitten jossain vaiheessa. Sitten mä en oikeastaan oo niin kuin, mennäänkö tästä polulle? Mennään tänne. Okay. Mä en oo oikeastaan, kun esimerkiksi Nutsinkin kisoissa, niin on tosi hyvät semmoset tarjoilut noissa huoltopisteissä, niin mä en oikeastaan niihin niin kuin edes koskenut kisoissa, että sitten mulla on ollut aina omat eväät repussa, mitä mä oon napustellut, ja sitten dropbackissa on sitten lisäenergiaa, mitä mä oon täydentänyt aina huoltopisteellä. Niin. Totta kai se vähän tuo lisäpainoa sinne reppuun, että joutuu kantaa kaikki kamat itse, mutta tai kaikki eväät myöskin itse. Mutta sitten ainakin tietää, että mitä syö ja tietää, että mikä toimii. Ja huollossa on vähän se, että se on kyllä, siis sehän on tosi ihanaa, että kisoissa on huollot, ja varsinkin kun mennään vähän seikkailumielellä tommosia pitkiä kisoihin, mutta kyllä se sitten kun ollaan vaikka 10 tuntia oltu liikkeessä ja sit sä tuut huoltopöytään ja rupeat syömään ja istut alas ja käyt niinku mukavaksi olo tulee, niin että kyllä se liikkeelle lähtee. Se on tosi vaikea. Ja se helposti venyy sitten siitä parista minuutista sinne 20 minuuttia. Kyllä. Sinne oikeesti istattaa. Mäkin varmaan karhunkierroksella, niin muista takastulomatkalla siinä Oulangan luontokeskuksella, niin mä muistan varmaan 1,5 tunnin huolto, kun jäi pykiin siihen. Että ei se, tavallaan ei matka ei lyhäde istuskelemalla, niin kyllä mä niin semmonen perusperiaate, että sit kun mennään sinne juoksemaan ja kisaamaan, niin sit kun tulee huolto, niin ihan ok ottaa sit sakkaa tai vettä, mutta sille ottaa ne mukaan ja syödään niin, vaikka kävellessä. Kyllä, just näin mä teen yleensä. Mä täydennän repun täyteen siinä huoltopisteessä. Kaikki mitä tarvii. Yleensä mä otan vähän reilusti silleen, että varmuuden varalta lisää energiaa sinne. Niin. Sitten mä lähden niinku kävelemään alkuun ja napostelen siinä ja juon ihan reilusti sitä nestettä. Sitten pikkuhiljaa ala juoksemaan taas. Kyllä. Ei niinku jää siihen liian pitkäksi aikaa paikoille. Kyllä. Mites juominen kisassa? Paljon sulla menee vettä tai urheilujuomaa tai mitä? No just tommosessa pitkässä kisassa, niin kyllä mulla yleensä aina huollosta mä täytän sen niin kuin molemmat pullot, eli litra, ja sitten mä yleensä siinä huollossa aina juon sen 1,5 litraa. Joo. Että sit se vähän riippuu, että kuinka monta huoltoa siellä kisassa on. Niinpä. Mutta se on aika semmonen perus. Kyllä. Mutta mites aika yleinen ongelma, ja paljon porukka kyselee sitä, että energiat jotenkin hölskyy vatsaa, vesiä hölskyy vatsaa, imeydy, niin millä sitä pystyis ehkäisä? Joo, mullakin on ollut sitä ongelmaa tosi paljon. 2016 vuonna, kun mulla oli noin ekoja pitkiä kisoja, niin mullahan tuli 2 keskeytystä sen takia, että mulla ei vaan. No toinen oli tietysti se Pallaksen kisa, missä mä olin syönyt niitä sieniä, mutta toinen oli sitten kolilla, kun ei vaan niinku mulla heti ensimmäisen tunnin jälkeen jo alkoi hölskymään vatsassa, eikä meinannut niinku mitään, mikä ei imeytymään, ja sitten joutui käymään monta kertaa puskassa. Mistä se johtui? No, siinä varmaan oli just se perusvirhe, että sitten kun se alkuun ei mennyt imeytymään ja sitten alkoi niinku jotenkin väkisin vaan sitten vetää sitä energiaa, vaikka siinä ei ole pitänyt. Sitten sen moopi, että sitten voi ihan hyvin ottaa vaikka pidempiäkin taukoja, ettei syö mitään, ei juo mitään. Kyllä. Hidastaa vauhtia ihan reilusti. Ottaa niinku semmoisen rauhoittumisen ihan kunnolla. Ja kyllä. Sitten vaikka alkaa pikkuhiljaa niinku ottaa jotain vähän kiinteämpää safkaa vaikka, niin se on ainakin itsellä toiminut. Kyllä. Ja jotain suolaisempaa ruokia. Niin. Joo, että jos on niinku katselijoilla vaikka ensimmäinen ultrajuoksu edessä, niin tavallaan semmonen niinku energiabonkkaus, tai sinne energiabonkiksi sanotaan sitä, että tulee vähän semmonen tummuminen jossain vaiheessa kisaa. Huono olo, jotenkin tuntuu, ettei kulje ja vähän raskasta, niin tavallaan se on ihan normaali. Kyllä. Että se kyllä tulee. Joo. Että se tapahtuu myös siinä ihan fysiologisesti, se kun niinku kehosta käytetään, ne hiilihydraattivarana loppuu, niin tavallaan menee rasvalle enemmän, niin siitä johtuu myös se olo. Mutta tavallaan se, että sitten kun sä saat säännöllisesti energiaa koko ajan ja se rasva-aineenvaihdunta pysyy käynnissä, niin
Niin totta, se kyllä kohenee siitä aika helposti sitten. Kyllähän niinku, siis meillähän on kropassa niin paljon rasvavarastoja, että ei niinku, ne riittäis kyllä monen kymmenen tunnin suoritukseen jo pelkästään. Että se jos ei pysty vaikka parin tuntiin syömään mitään, niin se ei nyt ei oo mikään semmonen iso katastrofi. Että jos tulee jotain semmosia ongelmia, niin ei kannata sen takia keskeyttää, että ei niinku saa energioita alas. Kyllä niin. Ottaa vaan rauhassa kävelyä ja tota, yrittää saada sen niin kuin vatsan taas toimimaan ja sitten pikkuhiljaa alkaa ottaa sitä energiaa takaisin. Ehkä se siitä useimmiten lähtee. Varsinkin lämpimissä kisoissa kesällä niin se, niin kuin ne nesteet on vielä tärkeämmässä asemassa kyllä. Että se, niin jotenkin kuuluu joskus semmoisen, että sit kun on jano, niin on jo vähän liian myöhäistä nauttia nestettä. Niin en tiedä, pitääkö se suoraan noin paikkansa, mutta se, että niinku ei kannattaisi sitä hälytöntä janon tunnetta niinku kerätä kisassa. Että koko ajan nauttii silleen, vaikka ei oiskaan jano, niin hikoilee kuitenkin paljon. Just näin. Ja ehkä sekin on hyvä merkki, että sit kun puhutaan tuommoisesta pitkästä kisasuorituksesta, niin se, että käyt niinku virtsaamassa muutaman kerran kisasuorituksen joo. aikana, niin kertoo siitä, että se tavallaan neste menee myös läpi siitä kehosta. Että semmonen. Totta, sä sanot juuri, että GLE, energia-GLE, mitä muuta voi joo, no, siis, no sitten mulla on yleensä dropbackissa aika paljon just kiinteitä ruokia myöskin. Et sitten jotain ihan banaaneja myös. Banaaneja? Joo. Okay. Ja sitten jotain leipää. Et niinku, jotain semmoista helposti sulavaa yleensä, tosi vaaleita semmoista. Joo. Vähän niinku höttöleipää. Kyllä. Mitä pystyy sitten vetämään helposti. Sitten jotain energiapatukoita on kanssa. Ja vähän semmoista niinku helposti sulavaa sahtoa. Itse tykkää suklaasta aika paljon. Joo, siitäkin tulee välillä. Sitten niinku kannattaa siellä energiaa niin varautua siihen, että on niinku eri makuisia ja eri koostumukselta olevia energioita. Et sitten sitä helposti, jos on tosi samanlaista, saman makusta koko ajan, niin se alkaa kyllä tökkiä ihan varmasti niin. jossain vaiheessa. Ja se, mikä maistuu hyvältä treeneissä ja ennen kisaa, niin se ei todellakaan maistu hyvältä sitten kisan sitten lopussa. 10 tunnin jälkeen välttämättä, jos on sitä samaa koko ajan vetänyt. Kyllä, että jos on Fazerina tai Geissa suklaapatukka on se lempisuklaa, niin se ei välttämättä tosiaan aina 15 tunnin jälkeen. Sitten kun oot vetänyt 20 niitä patukoita, ei välttämättä ole enää niin maukasta. Niin. Mutta joo, kyllähän se vähän sama, että mitä energiaa syö, niin ei se nyt välttämättä maistu sitten niin. lopussa. Et sitten, no hiilihydraattihan on se, mitä me niinku siinä kisasuorituksen aikana tarvitaan. Et sitten jotkut pähkinät, esimerkiksi suolapähkinät, niitä moni tykkää vetää. Että en ole itse kovin iso fani, koska rasva on kuitenkin semmoinen, että se niinku vaatii siihen imeytymiseen tosi paljon aikaa ja se ei niinku. Totta kai, se on hyvä makusta ja se tuo vähän erilaista semmoista makua kanssa sinne, että sitten voi maistua ne makeet vähän paremmalta sen jälkeen, jos on vetänyt jotain suolasta. Mm. Siinä mielessä ne voi olla ihan hyviä. Kyllä. Mutta ei niinku siihen energian tarpeeseen tavallaan sen kisa-aikana, niin se rasva on kyllä vähän, se on vähän turha tavallaan vetää. Että kyllä. Kyllä. Joo, no mutta joo, pääprinsiipit tavallaan, jos vetää yhteen, niin ei semmoista älytöntä pastameihemiä. Mättöä ennen kisaa, eikä semmoista ylimääräistä niin kuin energian tai nesteen tankkausta, vaan normaali syömistä, jotakin treenin keventelyä ja sitä kautta se kehon ravintoot, niin ne kuntoon ennen kisaa ja sitten kisa-aikana. No ehkä vielä siihen kisa ennen, niin just sitä voi miettiä kanssa, että jos normaalisti syö tosi paljon kuitua, vaikka ruisleipää, kaurapuuroa, tommosta, että sitten voisi vähän miettiä, että ei välttämättä vedä niin kuin hirveätä kasvisateriaa niin kuin edellisenä iltana. Niin, kyllä. On tavallaan paljon sitä kuitua sitten vatsassa ja se voi niin kuin aiheuttaa kans ongelmia. Kyllä. Seuraavan päivän kisaa. Et sitten sitäkin kyllä. voi vähän miettiä, että vähän vähentää sitä kuitumäärää edellisenä päivänä, jos on tottunut syömään tosi paljon kuitua. Joo. Ja kisa-aikana se, jotenkin se, että sä saat koko ajan energiaa ja nestettä, niin on tärkeetä, mutta se, että jos nyt kun muutamaan tuntia tuommoisessa pitkässä kisassa ne energiat ei välttämättä uppoa, niin se ei siinä saa maailmanloppu, että jaksaa kyllä mennä eteenpäin, ettei tarvi silleen huolestua siitä. Et toki sitten jos rupeaa tähtiä näkymään ja pyörryttämään, niin siinä vaiheessa on eri asia, mutta harvemmin se sitten, jos olet pari tuntia vaikka syömättä, niin siihen menee. Jos miettii sitten kisa-aikana, meille tulee myös paljon kysymyksiä siitä, että
sitten kun tommosessa pitkässä ultrassa vaikka alkaa tulla semmosia tuntemuksia, ettei niinku, ei vaan jaksa enää, tuntuu tosi raskalta ja tekee mieli keskeyttää ja tuntuu, että niinku, ei tästä tuu mitään. Ja silloin yleensä se kertoo kyllä aika usein just siitä, että on energiavajetta, että sitten vaan siihen neuvotaan, että hidastaa sitä vauhtia ihan ottaa vaikka kävelytauon ja tankkaa ihan reilusti niinku. Just näin. Vetää vaikka ihan kunnon, jos tulee joku huoltopiste, niin vetää siellä sitten ihan kunnon ruokaa tai kyllä. Tai sitten ihan reilusti geelejä ja muuta naamua, niin kyllä se yleensä siitä lähtee kohenemaan ja kyllä. Alkaa taas juoksu kulkemaan. Ja sitten just tommosissa tapauksissa, kun puhuttiin aikaisemmin siitä, että huoloista kannattaa lähteä heti kävelemään, niin kyllähän se, että jos sulla on semmonen energiabonkkaa, se niinku energiavaje menossa ja mietit sitä, että keskeytänkö kisan, niin jää nyt mieluummin sinne huoltoon istuun vähän aikaa ja lähdet sit kävelemään. Joo. Kyllähän se aina parempi vaihtoehto on. Että se, että jos sä tavallaan kaikkiin vastoinkäymisiin rupeat keskeyttelemään ultrajuoksuja, niin et sä oikeastaan tarvitsit muuta tehdä kuin keskeyttää niitä. Ei se silleen hirveätä nautintoa kuitenkaan se koko kisa tuu olemaan. Joo, aina siellä tulee olemaan aina ongelmia ja semmosia tuntemuksia, että pitäisikö keskeyttää tai, kyllä. Tai muuta. Että. Mitäs sit Juuso, puhuttiin vähän ennen kisaa ja kisa-aikaisesta, niin mitäs sitten 30 tuntia ollaan juostu karhunkierrosta, niin mitäs kisan jälkeen? Joo, no varmaan ensimmäisenä just se, että saa ne nestet tasapaino kondikseen. Ja sitten jossain nutsin kisoissakin, niin siellä on tosi hyvät. Mennäänkö tästä? Mennään, kato paljon meillä on akkua. On siinä. Nutsin kisoissakin, niin todella loistavat maalihuollot, niin sieltä kyllä saa niinku nestettä ja energiaa heti suorituksen jälkeen. Niin se niinku, ehkä niinku ensimmäisenä siinä monella kyllä, kun on vetänyt se 30 tuntia tai enemmänkin, niin siinä ei välttämättä ruoka hirveästi maistu, että sitten just ehkä nestemäiset energiat, niin kuin vois olla joku limu tai kyllä. Joku alkoholiton olut tai joku semmonen, että kyllä. Ei välttämättä sitä niin kuin bissee, alkoholillista bissee, en suosittele kyllä, että ei ehkä palautumisen näkökulmasta ainakaan, ehkä henkisen palautumisen näkökulmasta pitkän kisan jälkeen on yhden ansainnut, mutta siis tosiaan ei ehkä ruoka ei maistu, ainakaan itselle heti kisan jälkeen. Joo. Ja ei se nyt on niinku, jos tosi pitkästä kisasta miettii, niin treeneissä. Ja on se tärkeää saada ravintoa heti, mutta ei se nyt siis niinku maailmanloppua, jos sä et vedä sitä pizzaa heti. Joo, ei. Heti kisan jälkeen. Kunhan nyt niinku jotain saa vedettyä niinku siinä. Kyllä. Siinä tota niin, se jo auttaa tosi paljon. Et sitten kannattaa sitten vähän niinku levähtää siinä, niin yleensä se ruokahalu alkaa tulemaan. Kyllä. Ja alkaa nousemaan aika reilustikin. Mut seuraavat päivät voi olla aika nälkäisiä. Kyllä, joo. Ja tosi paljon, just miettii niin seuraavia päiviä pitkästä ultrasta, niin paljon se kun harjoitellaan tavoitteellisesti ja niin, että syödään ehkä se harjoittelun myötä, niin kun vähän katsotaan, että mitä syödään, niin kyllä ehkä semmoinen suositus, että sit kun ollaan se pitkä ultrajakso tehty, niin silloin ei ole niin kuin aika katsoa sitä syömistä, niin niitä kaloreita, että silloin pitää syödä. Ja joo, jos miettii 30 tuntia tai jotain semmoista, jos on taivaltanut tuolla, niin siinä voi olla semmoinen kymmenien tuhansien kalorien energianvaje. Niin kyllä. Siinä voi miettiä, että siinä saa oikeasti syödä sitä ruokaa, että saa täytettyä sen. Joo, ja ihan itsellä ainakin itse niin pitkien kisojen jälkeen, niin kyllä mä syön ihan pizzaa ja mäkkärissä ja karkkia ja jäätelöä. Ja että tavallaan saa sen energian takaisin ja keho lähtee palautumaan sitten. Joo. Just näin. Kyllä itsekin tulee just ultrakisojen jälkeen niin vedettyä. Ne on just niitä hetkiä, milloin niitä herkkuja tulee eniten vedettyä kyllä. Että kyllä. Silloin mä oon kyllä ansainnut ne ja tuntuu hyvältä kyllä vetää vähän just näin. Pizzaa ja pastaa ja jäätelöä ja karkkia ja muuta. Kyllä, joo. Totta, mietin sitä jotenkin palautumista kanssa pitkästä kisasta. Ehkä seuraavassa tämmöisessä podcast-höpinnässä jutella vähän enemmän palautumisesta ja niistä. Mut jotenkin se tosi usein kanssa kysytään sitä, vaikka nyt vähän ravinnosta poiketaankin tästä aihealueesta, mutta tosi paljon kysytään sitä, että niinku milloin valmis treenaamaan vaikka tommosen pitkän satamainisen jälkeen, niin mitä sanoisit? No siis mun mielestä se viikko nyt on ainakin hyvä pyhittää silleen juoksutonta aikaa, että siihen voi ottaa, kävely on tosi hyvä palauttavaa, jotain fillaria, semmoista niinku ei iskuttavaa. Kyllä.
olisi ihan hyvä olla siinä se viikko ainakin, että kyllä. Mutta sen jälkeen voi niinku pikkuhiljaa lähteä hölkkäämään, jos tuntuu siltä, että niinku tekee mieli. Siihen tietysti kannattaa kuunnella vähän sitä, että niinku, mikä on se olotila kropassa ja tekeekö mieli lähteä. Et ei kannata niinku, väkisin. Se pitkän jälkeen niin väkisin lähteä niinku juoksemaan, jos tuntuu siltä, että ei tee mieli. Hyvin voi ottaa useamman viikonkin niinku ihan silleen omatoimisesti ja iisisti sit kisan jälkeen. Et yleensä sä saat enemmän aikaa haittaa sille, että sä lähdet liian nopeasti treenaamaan kuin liian myöhään. Joo, ja kyllä siinä voi mennä siis monta viikkoa, 3-4 viikkoa yleensä on niinku semmonen, että tuntuu siltä, että sen jälkeen voisi alkaa niinku tekemään vähän kovempia treenejä, alkaa tuntua siltä, että juoksu oikeasti kulkee hyvin. Kyllä. Sitten. Yleensä siinä ekas kovas treenissä huomaa, että on palautunut. Niin, joo. Yleensä jotkut tonnin vedot, niin ne kertoo aika paljon palautumisen tilasta. Kyllä. Jos on tosi tuskasta vielä kisan jälkeen, niin varmaan palautuminen on vielä käynnissä. Joo. Joo. Itellä muuten mietin sitä, jos noin tonnin vetoin, niin itellä se miettii vaikka 2 viikkoa pitkät kisasta. Niin vaikka se juoksu tuntuu tosi tuskaselta, niin yleensä se ensimmäinen kova treeni vähän avaa. Joo. Avaa jotenkin sitä menoa, että yleensä sen jälkeen sitten lähtee kulkemaan. Joo, joo. Mä oon kyllä huomannut ihan sama. Et mulla yleensä semmonen ensimmäinen kovempi treeni on siinä joku 1,5 viikkoa, 2 viikkoa jonkun ultra, joku pitkän kova ultran jälkeen. Ja se on sitten yleensä joku semmonen vähän tasavauhtisempi, jos on sitten vähän jotain reippaampia vetoja siinä mukana. Et se voi olla, se on yleensä joku niinku tunnin VK-treeni, missä on sitten vähän jotain minuutin, 2 minuutin reippaampia pätkiä siinä mukana. Just näin. Kyllä. Joo, se on ihan hyvä, tunnustelee vähän sitä kulkua ja palautumisen tilaa sitten siinä kovemmassa juoksussa. Joo. Tämmöstä höpinää ravinnosta vähän ultra-aikana. Tuleeko Juuse jotain mieleen vielä? No, aika hyvinhän tossa käytiin jo ravintopuolta läpi. Ja se on kuitenkin, vielä haluan korostaa sitä, että niinku, jos ultran energiatankkaustakin miettii, niin ne pitkät treenit, pitkikset on ihan loistavia kyllä niin kuin treenata sitä. Niin, ottaa mukaan siihen, kyllä. Sitä, ennen sitä suoritusta ja sitten kisan aikana kyllä. Sitä tankkausta, niin kyllä. Sitä kannattaa pitkiksillä treenata ja siinä niin kuin huomaa just, että mikä toimii itselle. Ja sähän vedit, kun sä viimeksi valmistaudut karhukierroksen muistaakseni, eikö sä ottanut jotain 8 tunninkin pitkiksiä sinne? Joo, ne oli sellaisia. Ja ne toimii niin kuin mulla ainakin huomasi, että ne nostattaa sitä itseluottamusta, kun kyllä. Kulkee tommonen ja suht rennosti niin kuin tulee vielä. Ja sitten seuraavalla viikolla pystyy ihan hyvin treenata, kun pitää sen sykkeet tosi maltillisena ja vauhdin kevyenä. Mutta toki sitten kannattaa katsoa sitten niin kuin oma kuntatasonne, että joo, ehkä semmoinen 8 tunnin pitkis voi olla aika raaka sitten kuitenkin monelle, mutta siis vauhti rauhallinen vaan. Joo, ja sitten se, että niin kuin oikeasti noin pitkillä pitkiksillä, niin treenaa just sitä samanlailla sitä energiaa ottamista mitä kisassakin. Niin. Eli ottaa silleen 1,5 tunnin 20 minuutin välein jotain pientä, niin sekin auttaa siihen palautumiseen tosi paljon. Ja siis kisakamat reppuu esimerkiksi noilla. Niin. Et siis sehän on tosi harmittavan usein on kuullut, että ollaan tehty se virhe, että niin kuin ensimmäinen tilanne, kun testataan kisatavaroita ja sitä reppuu niin kuin koko kisapainossa, niin on se starttiviiva. Niin on se vähän voi tulla yllätyksenä, että tässä olikin 1,5 kiloa lisää painoa. Joo, ei ihme, että etureidit on vähän hajalla kyllä. Parin mäen jälkeen. Kyllä, että siis tavallaan ne varusteet kyllä pitää olla jo testattu, että millä sä juokset. Just. Ihan samalla tavalla niin kuin varustehan se energiakin on, koska sä käytät sitä, niin on se hyvä tietää, että mitä sä nautit kisaa aikana. Joo, tämmöstä höpinää. Joo. Tää oli hauskaa. Joo. Jos tulee jotain mieleen, semmoista mitä haluaisitte, että käsitellään. Mä ajattelin Juusen kanssa tossa, että puhuttais vähän siitä niinku ehkä kisaan valmistautumisesta, treenin näkökulmasta, pitkistä ja lyhyistä, palautumisesta, niin voitais niistä höpistä. Mutta jos tulee jotain mieleen semmoista, mistä niinku haluaisitte, että jutellaan. Meillä on pitkä niin valmennus ja omakohtainen kisakokemus pitkistä kisoista, niin tavallaan on se tietotaito hauska, kyllä. Joo. Sitä on hauska jakaa eteenpäin ja toivottavasti näistä on hyötyä jollekin. Kyllä. Et jos tulee jotain mieleen, laita meille vaikka Instagramissa yksityisviestiä tai meidän nettisivujen kautta jalanjälki.com, niin sieltä voi laittaa yhteydenottoa. Ja ihan mitä kysymystä vaan, tai sitten tähän YouTube-videoon alle, niin käyt kommentoimassa ja
jos ravintoa tulee jotain, niin kysyn, niin vastataan kyllä. Joo, just näin. Joo. Ei mitään, ensi podcastiin. Joo, nähdään seuraavalla. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Jes, moro. Moro.